niin, morjesta taas. Tulkaa katsomaan Opel-videota vaan. Tällä videolla sitten tää on tällainen suunnitteluvideo tavallansa. Oottakas, kun mä laitan turvavyön kiinni. Lähden boonalla. Varmistetaan tää äänipiuho on kiinni. On. No niin. Morjesta pöytään vaan ja tervetuloa kattoo MR-ratskun sohellusta. Eli nyt lähdetään tuota Coveron selliä kohden ja käy tankkaamassa tämän auton ja samalla hän ton iskan, kun sä vietän kuormaata ton Euromasterille, niin niin. Mä haen sen sieltä sitten joku. Ajattelin nyt kuvata tällaisen höpöttelyvideon, niin kun mä sanoin tossa alussa, että tuo mun suunnitteluvideo, että mitä mä tällä videolla suunnittelen, niin mä suunnittelen sitä, että minkälainen tulo tuosta ensi vuodesta. Elikkä suunnitelmia niinku tulevaa vuotta kohden. Suunnitelmat tätä seuraavaa vuotta kohden on sellaiset, että tos aloitetaan vaikka tosta tupemaailmasta tai tästä näin, niin tavoite on se, että saat 1000 tilaajaa edes täytehen, niin kun mulla on 415 tilaajaa tullut, niin mä en tiedä, onko se tuo mun hieno kansikuva vai mikä niitä on ruvennut houkuttelemaan noin paljon. Tai aika yllättävän paljonkin. Silloin kun eilen tuli päivälle vuosi sitten siitä, kun mä tein tän kanavan ja mut eka video opittiin vasta maaliskuussa, niin ei olis ikinä kyllä uskonut, että tuloa niin kun olikin 500 tilaajaa täyteen vuoden aikana. Ja sitten mä suunnittelen niinku lähinnä tuota niinku kevät kautta nimenomaan, kun heinäkuussa mulla alkaa armeija ja oon siellä sen puoli vuotta todennäköisesti. Ja tuohon kevätkauteen oikeastaan niin sellaisia suunnitelmia, että niitä uusia projekteja ja sitten se, että jos meille tulee jotakin kalustopäivitystä ja tällä näkymin todennäköisesti ei tuu ja sellaista. Ja nyt tässä kevään aikana niin mä oon hankkimassa tuota C-luokan ajokorttia, eli kuorma-autokorttia, ja se kurssi on nyt tossa menossa justiinsa, niin mutta sellainen on, jos se menee nappiin, niin suorittaa tässä kevään aikana. Samalla valmistua tuolta mullikoulusta. Se on niinku, jos kaikki menee hyvin, niin mä valmistun niinku tulevana keväänä. Ja sellaista. Mutta me ei olla mitään kalustoa päivittämässä tai traktoria ostamassa ainakaan näillä näkymin, mutta voi olla, että muuttuu tilanne. Ja niin sitten niistä projektista, niin kun mä nyt oon joristut tässä kauan aikaa, niin ainakin yksi projekti on se Pogballen apulainen levitin, mikä siellä tallin takana tönöttää. Ja että siihen pitää niin kun ne tehdä, mitä mä oon siinä sanonut jo moneen kertaan. Katsotte niitä mun aiempia videoita, niin se esim. Se joulukalenterin viimeinen luukku ja sitten tuo sellan video nimellä uutta projektia tulo. Se on se, minä mä haen sen ruisku sieltä takaa. Ja se ruiskukin, niin se on toinen projekti kanssa. Siinä olisi tarkoitus asentaa säili. Yksi siellä tarjosi sellaista sen myrkkyruiskun omaa, mutta sanon, että olisi tarkoitus laittaa isompi säiliö. Vähän eli joku tuonne, joku tonnin kontti vaikka siihen, niin siitä saisi vähän isomman. Sellaista. Katsoa nyt mitä sen kanssa tehdään vai kärkiäkö tässä kuinka. Sitten sen verran mä sanon nyt tuosta pikkumassikasta, eli siihen olisi tarkoitus nyt se pakoputki laittaa ja tai se, siitä on se kiinnitys vähän huono, niin
se heiluu tälleen, niin se on tarkoitus tehdä vähän pareen siitä. Ja ajatellaan, että jos siinä kunnostaa ajovalot ja muutakin laittais vaikka parit työvalot siihen, niin sillä näkis jotakin pimiäskin. Ja sitten kun sen herätys talvinilta, niin se on todennäköisesti mun synttärispesiaali. Elikkä huhtikuun alkupuolella todennäköisesti herätä jossain aiemminkin. Sitä ei nyt tässä talvella tarvita, niin se saata näyttää siellä larosnut jonkun aikaa. Ja sille. Mitäs nyt tästä todennäköisesti teen tässä ennen uutta vuotta nuo viimeisenkin koneiden esittelyt. Ja, elikkä raussi, kaivinkone, nyykkäri. Sitten tuo meidän jantelin apevaunu. Teillä on katta tiedä minkä mallinen, niin se on jantelin vuoden 2004 16 kuutio yhdellä pystyruuvilla oleva apevaunu. Sellainen, se on niinku oikeaoppisesti sanottuna. Mä tässä mietin, että oliko vielä muuta. No, ei oo. Just muistin, että ei oo muuta koneen esittelyä tulossa. Paitsi jos jotakin kalustopäivitystä nyt yhtäkkiä tuloakin, niin mä oon sen verran sitten noista aiemmista koneen esittelystä, niin mä oon laittanut sinne deskiin niitä teknisiä tietoja niinku kirjoitellut koneella. Tai jos joku haluaa tarkempaa tietoja tai ei jaksa kuunnella mun lässytystä, niin kattokaa sieltä vaan. Niitä ei joka koneessa vielä ole. Se on semmoista, mutta yritän tehdä niitä sitten kun on intoa ja aika. Sitten seuraavaan asiaan, eli tuohon se kurottajahuoltoon, eli se pitäis. Nyt mä oon ajatellut, että se pitäis nyt. Mä ajattelin tänään sitä ruveta laittamaan, eli vaihtaa moottoriöljyt sekä öljyn suoratin, rasvata se kopin ilman suoratin, sitten moottorin ilman suoratin, ne pitäisi puhaltaa ja sitten vielä lisätä jäähdytinnestettä ja olikos vielä muuta. Ei oikein oo. Sen konetilan voisi puhdistaa kaikesta moskasta mitä siellä on. Sitten lisää pajahommaa on tiedos, nimittäin se tuon Nyhallantinsa ja pitäisi vaihtaa nuo polttoaineen suorattimet, niin ne on tuolla kotona, niin ne todennäköisesti tänään tai huomenna vaihdan, niin että sille. Sitten kurottajassa on pientä lisähommaa kans, niin kuin, että siinä on pitemmän aikaa jo vaivannut sellaiset vielä, kun siinä on rääkkä pimiänä ja samoin tuo lasinpyyhkiä toimii, mutta pissapoika ei pelaa. Mä en tiedä, onko sieltä se pumppu hajalla tai no, kun JCP:hän on osat niin kalliita, niin mä ajattelin, että katsotaan nyt ensin, että onko siellä joku johtovika tai tällainen. Sulakkeet on kyllä katsottu, mutta sieltä ei ainakaan mitään vikaa löytynyt. Tai jos se on se pumpun moottori tyyli hajalla, niin sitten se pitää vaihtaa, maksaa mitä maksaa. Rupee tympimään, jos siinä on miljoona asiaa ja kaikki on rikki, niin vetää mielialan niin alhaalle sitten. Teillä onko ette tiedä, miinä se pissapoika on tai se pumppu, niin se on siellä tuulilasin alhaalla. Siitä kun lähtee se ajovalo, se putki, miinä se on kiinni, niin siinä on se muovikotelo, niin siellä kopis on sitten käsijarrun vieressä ja penkin välissä, niin siinä on sellainen. Se on vähän niin kuin samalla vipu niin kuin ryyppy, eli sitä pitää vetää, niin se aukeaa se luukku. Niin siellä on se pissapoika sitten, niin tän saa nähdä, koska mä niitä rupeen katsomaan. Tän, mitä sen kanssa tehdään niinku. Että mä haen samalla tuohon, tai me haetaan tuon kaivinkoneeseen uudet akut ja todennäköisesti tuun tekemään videota siitä, kun se herätetään käyntiin ja semmoista.
tässä olisi niinku niitä tulevia projekteja. Ja sitten se mitä kannas, jos se niitä koneita huolla, niin todennäköisesti putsaa noita koneiden ohjaamoja. Elikkä kurottaja, massikka, New Holland ja Fentti. Sitten mä ajattelin, että jos tää mikä meillä on täällä Lapualla, niin tuon, eli uudempi kurottaja, niin että jos siellä laittais taustapeilin oikein. Ja tai sitten tuo vanhempaa kurottajaa laittaisi oikein oman peilin, kun tuolla meillä on kaapissa sellainen käyttämätön peili. Se on vähän sellainen kaareva ja tällainen. Niin. Mutta jos sen niin kuin laittaisi siihen vanhan kurottajaan tai johonkin. Tai sitten toinen ehto, että kun mulla jäi jontikasta ne kaksi peiliä, kun mä otin ne pois, niin molemmat on ihan ehjiä ja muistaakseni toisessa on halkia. Pitää nyt katsoa, mitä sen kanssa tehdä. Tasais näkis sinne, niin enemmän noita kaluja koneeseen. Mutta joo, mä rupean nyt lähestyä tätä coverosellia, niin tää oli tällainen höpöttelyvideo nyt. Ja kiitos, kun katsoit tätä videota ja tilakkaa.